Puhun sujuvasti katuja kun täytin 12. Mun lapsuus on malli ja jengi jota tarvii mun vieressä. Ja kaikkihan tietää et vaan ajoitettiin harmiin kun ei meillä ollut mitään muuta mielessä. Mut onneksi musiikki pelasti se, kun tutustui Daddy Jare ja elasti sen. Niin opin pikkuhiljaa 3 tähden mielentila. Eikä mikä tein ollut tää miehen vika. Mut mä otan vastuu, jos mut joku siitä vaatii. Eikä elämä on pidettävistä joka ilta baariin. Pakko päästä maaliin kun tässä on mitään järkeä. Mä tiedän mitä tee, et tiedä mitä se järkee. Eo. Mitä mä teetään? Hei! Mitä mä teetään? Mitä mä teetään? Saan pitää siitä jotain muuta kulttuuria. Ei tullu itsestään. Pienestä pitää jo kuvitellut suuria. Mä oon pienestä pitää jo kuvitellut suuria. On muuten totta. Totta joka sanoo. Mä rakastan sinua. Mä rakastan teitä kanssa. Life. Shit.